Illan hienommasta maalista Helsingissä vastasi Pärsisen lailla kaksi osumaa viimeistelyt Marek Sidlitski. 3-1 numerot syntyivät komean soolon päätteeksi. Rob Haisi tarjosi toisessa erässä ihailtavaa kaikille jääkiekon ystäville. Haisin 5-1 osuma symboloi myös illan tapahtumia. Ässät onnistui kaikessa, Blues ei missään. Näin pisteet Poriin maalein 5-1. Ei tulee, Joonas Vihko tulee paikalle, Ilari Filppula yksinäisenä jokeri hyökkääjänä tulee kuitenkin loistavasti maalintekoon paikkaan, tekee 1-1. Se oli Filppulan loistava solo maali. Filppulassa se vie rystyltä ton niin jalkojen välistä. Kyllä nyt on siinä pakki saa kyllä Kurvinen, vähän Kurvinen sukeltaa. Kyllä. Tossa ei enää kannata paljon mailaa taivutella ja etsiä mailasta vikaa, nimittäin tuossa nyt katsoo kiekkoa tuossa noin, niin silloin yleensä pakki lähtee kyllä tuohon kuljetukseen, että täytyy katsoa miestä vaan. Mutta hieno on Filppulan suoritus. Pääsee, sen jälkeen alkaa tapahtua. Ja nyt tapahtuu se, että hän tulee viivan yli ja Rosa tulee. Hän vie aivan loppuun saakka ja siinä todella alkoi tapahtua. Pavel Rosa, loistava soolomaali, vie Kärpät 2-1 johtoon ajassa 51-24. Kyllä. Harvoin näkee kyllä tämmöstä, että Ukko lähtee paikaltaan periaatteessa tuosta omalta siniseltä ja vie ja ottaa vielä yleisöä aika rajusti, että Astuniosta sanottiin aika hyvin se, että hän haluaa olla se tähti numero kyllä, yksi. Ja tässä tulee niin kuin tässä ne on Viitanen viimeinen ketä Kousa näyttää, että anna tulla tänne, sinnehän se Granlund kiekon laittaa, Granlund poikittain Aattomaalle, tyhjä maali ja se on fantastinen maali, maalintekijänä Toni Söderholm, joka saa painaa kiekon tyhjään pesään, four passes, break any defense. Kyllä, on juuri näin, mutta kyllä on komea maali, yksi playoffien hienoimpia maaleja, nopeet kiekon siirtelyt ja Noronen on aivan pihalla, ei voi mitään. 38-11, IFK 2-0 maalintekijänä Toni Söderholm, se on miehen pudotuspeliuran neljäs maali ja toinen tällä kaudella. Tästä voisi antaa enemmänkin syöttäjiä kyllä. Tehokkaa, hän saa jätettyä Somervuoren taakse, siihen jää myös Siim Liiviik, ja nyt tulee Markus Nurlund, coast to coast, tekee maalin! Markus Nurlund painaa coast to coast -osuman! Kaikkea sitä näkee, kun vanhaksi elää! Markus Nurlund, hän on itsekin ihmeissään, että mistä näitä tulee! Sen ymmärrää, kun Erik Karlsson tekee päädystä, päätyy maaliin, mutta voi sanoa, että hilseen määrällä on rajansa, kun Markus...
Merriin. Kiekko karvaa pois ja lähtee yrittämään vastaan. Mitkä aloitukset ja minkä maalin täräyttää Jypin kapteeni Erik Perrin. Ja siitä mennään kyllä topkoosteisiin heittämällä. Erik Perrin vie Jypin 1-0 johtoon. Aivan kertakaikkisen mahtavalla maalilla kanadalainen Jypin kapteeni näyttää sillä tavalla kipparin esimerkkiä, että tuosta ei enää vielä töitä. Tuppurainen nyt riistää kiekon Teemu Ramstedt. Ramstedt tulee maalille! Ai, mikä kikka! No joo! Tulihan siinä yrkättyä pikku kikka! Ja se menee tällä kertaa perille! Mikä suoritus Teemu Ramstedtilta! 2-0! Tasavajalla! Nyt oli kyllä sitten kylmänviileen ratkaisu. On siellä jotain muutakin tehty kuin kilpapyörää sotkettu. Herranen aika. Salinainen lähtee kohti keskialuetta ja pääsee tökkäämään. Peltola tulee hyökkäysalueelle sisään. Jukka Peltola, Henrik Haapala, Haapala, Salinainen, Peltola! Voi että! Voi että, mikä namu sieltä leivotaan! Ei se, että ratkaistaan ottelu, vaan ratkaistaan se näin nöyryyttävän tylyllä tavalla. Potkimaan eteenpäin, ohittaa vauhdilla Niskalan. Bertrand tulee ja on kyllä urjan nälkä. Oi, siinä on nälkää, siinä on kiimaa ja on kaikkea samassa paketissa. Charles Bertrand, kärppien numero 1 tänään. 2 syöttöpinnaa ja nyt viimeistelee sitten kyllä todellisen tahtomaalin tähän loppuun vielä. 3-1, 1.24 jäljellä ja illan kolmas tehopiste ranskalaistähden. Yleisöä pelaa vielä Karviselle. Karvinen laukoo! Ja siinä nähtiin sellainen Mihal Kristovinen taidonnäyte alivoimalla, että oksa pois. Pärmät iskee alivoima maalille. Mihal Kristovinen uskomattoman soolon jälkeen. Valinta The Maaliksi menee tulikuumat kädet omavalle HPK:n Valtteri Puustiselle. Puustinen iskemään toiseen suuntaan, hassuttaa keskustaan ja tekee maalin. Komea maalin iskee Valtteri Puustinen. Ja tämä on sitä, kun hassuttelee vastustajaa seuraa sloganin mukaisesti. Edellisin mies De Sousa. Meskanen ennättää viivalle paikalle, syöttää Ruohon Salaiselle! Ja huheijaa, minkälaisen taikurimaalin Arttu Ruotsalainen siitä kotiyleisölleen esittää. Upeasti jalkojen välistä heittää kiekon kämmeneltä maalin kattoon. Taituruutta, upeaa taituruutta ala Arttu Ruotsalainen. Ja peli 4-1 ja sinne pikkunaskaleille vähän taidonäytettä katsomoon. Pospisilille, Pospisil laittaa jälleen potkulaudan käymään ja näin tulee Pospisil vauhdilla, tulee todella hyvällä vauhdilla ja tulee aina maalille, saa kaujuttaa komean maali Christian Pospisil. Olipa melkoinen soolo ja nyt pajatso tyhjenee sillä lailla, että kolikot lentävät vieläkin. Christian Pospisil ja potkulauta toimivat ja sieltä vielä 3-1 taululle. Siinä on slovakki hyökkäjältä kyllä melkoinen taidon näyte. Pienestä kulmasta ohittaa vielä Ignatievin ja näin Lukko kahden maalin karku matkalle. Tässä uudestaan Pospisil polkaisee vauhdit ja kun on polku päällä, niin antaa mennä vaan ja vahvasti kiertää koko jukuripakan ja etukulmasta kiekko maalin. Todella komea yksilösuoritus Pospisililta ja näin.
Jormakalla, Jormakka kääntää Aaltoselle, Aaltonen tulee keskialueen yli, liukuu nätisti kiekon kanssa, tulee loppuun asti, loistavasti, ja tässä nähdään sitä henkilötaitoa. Näin tulee Juhis, Juha-Matti Aaltonen purjehtii tuolta Homhan maalin edustalta lähestulkoon kiekon kanssa, höpöttää pelikaas puolustuksen ja lopulta myöskin Bartoszakin, ja lukemat ovat tää Jukureille, 1-0. Joo, Juhis näytti, että ei täällä ihan turhia höpistä kyllä, että juuri tässä on niin kuin ilmiömäinen, että todella taitava haasto sieltä, hyvällä vauhdilla tulee ja ehkä kun Juhiksesta puhutaan, monesti kaikki ajattelee, että on taitava pelaaja ja tämmönen vähän taiteilija, mutta hän on fyysisesti tosi vahva, hän on treenannut itselle älyttömät jalkat.